No niin, hoipa vaan hei lapsukaiset. Sairaanhoito setä taas täällä pitkästä aikaa. Tai no itse asiassa tää ei oo kauhean pitkästä aikaa, vaan tää on niinku lähinnä. Joo, mitä vittu? Mä aina pilan nää alut niinku rupeamaan selittää jotain ihmeen juttuja. Muutenkin ylipäätänsä huomannut, että mä rupean aina korjaamaan mitä mä oon sanonut ja sit mä munaan itten ihan totaalisesti. Mutta ei se mitään, koska tämä on Harry Potter ja salaisuuksien kammio. Elikkä toisin sanoen HARRY! Episodi 2.2. Eiku, HARRY! 2, episodi 2. Niinhän se menikin. Miksi? Miksei... HARRY 3? Koska Valve. Edelleenkin. Ja okei. Okay. Tää on siitä muuten jännä jakso, että... tällä kertaa Siren tosetaan harvinaisen selvin päin, koska nyt on aamu eikä ilta. Ja mehän päätämme jatkaa peliä. Eikö niin, lapsukaiset? Lady? Automaattinen talous. Kyllä. Ja. Vittu! Jaha! Mä ajattelin, että jaha, että on varmaan kuin tämmönen latausruutu, siis sitten katsotaan tuohon alas, että... Jaha, jatka. Noniin. Puhua harvinaisen selvin päin. Paska puhetta, mutta uskon silti. Noniin, valmis. Olen pahasti väärin... ...mökissä Harryn onnistui kerätä etäällä Toraan kulhoon. Nyt Harryn ja Ron on mentävä takaisin rohkeilikon oleskeluhuoneeseen tapaamaan Hermioneen. Mun mielestä mä tein ton, että nyt pitäis olla se huispausottelu. Ja mä pahoittelen, jos mä... Mun ääni kuulostaa vähän tyhmää, kun mulla on näköjään jokin sofi flunssan poika, niin kun... Käynnissä on tärkeä huispausottelu luihuisen ja rohkeikon välillä, ja ilmassa on totisesti sähköä! Luihuinen johtaa 60-0! Mitä vittu? Luihuisen joukkueella on parhaat uudet, mitä kullalla voi ostaa! Kaikki on sinusta kiinni, Harry! Mä emme osaa tehdä mitään, Harry! Mitä nyt? Miten menee, arpinaama? Scarface! Mitä vittua? Joku on peukka... Vittu. Siis mun ei tarvitse heittää... Siis mun ei niinku edes tarvitse heittää mitään vitsejä. Hetkinen, pitää asetukset kun... Mut siis mun ei tarvitse edes... Niinku... Otan käänteinen, koska... Mä otan käänteisen, koska mä yritin yksi päivä lentää tällä. Joo, mä oon vähän niinku yrittänyt harjoitella, että mä näyttäis niin idiootilta, mut joo. Ja normaalilla se ei niinku, se ei onnistu ollenkaan multa. Kun on tottunut niin siihen, kun painaa alas, niin se menee ylös, niin mä oon laittanut jonkin ihmisen takia, kun painaa alas, niin se menee alas. Onni. Puukäärmeen nahka. No kumminkin, siis se mitä mä olin sanomassa, oli se, että... Oh, vittu! Voi vittu! Niin, se mitä mä olin sanomassa, niin mun ei tarvitse heittää läppää tässä, kun... Nää... Niinku... Tää peli hoitaa itse sen. Vittu! Tässä on huono kontrollit ja vittu Draco Malfoy tuolla! Satana! Jaha. Noni, jospa mä nyt pääsisin tästä. Noin. Noni, jospa tää nyt. Oh yeah. Epikkunessu! No, perkele! Harry saa paskakuski. Siis tähän ei liity mitenkään muuhun tää, et Harry ei osaa lentää. Lalalala, joo. Mutta aika eeppinen tämmönen takaa-ajomusiikki. Noni. Kun me saa tää luuran varsi tonne Draco Malfoyn perseeseen. Satana. Noni, ihan kohta. Mitä kato? Mitä vittu? Aaaaaah!
törmää Dracoon. Aho. Eikä vitu. Joo, mä tiedän, että sä oot vähän tyhmä. Noni, noni, nyt. Miks vitus toi Draco edes nauraa tuo niinku, et... Sä tii, Harry Potter saavuttaa mut, ei vittu, se tappaa mut kohta, noni, perkele! Vittu sama... Mikä yt hieno kuin Akapio Racing. Miks Harry kiihdyttää tossa, mut se ei sit kiihdytä niinku muuten? Noni, seuraava, noni. Tää on itseasiassa vitu helppo, kun sä oot kerran jo päässyt sen niinku kintereille, niin... Ois kun pitää ottaa toi suklaasammakko? Nää. Harri on niin HC. Mä pitäisikö sanoa HP? Vittu. Mitäs tappaa itteni? Mä tajun, miten oikeesti porukat haluu katella tällaista, kun... Mäkin aikuinen mies pelaa tällaista. Itseasiassa mähän olen jo... Niinku... Aikuinen mies olevinaan. Tai no en mä tiedä. Ehkä sitten sen jälkeen, kun mä oon tullut armeijasta lopullisesti. Perkele! Kuinka va... Vittu. Pahoitteen. Tää on kaikille tylsää kattomista. Jopa minulle. Noni. Noni. Perkele, nyt otat sen. Nyt. Noni. Vissi seuraavasta tän pitäisi työntyä tonne Draco Malfoyn anukseen. Tän... Luunan varre. Noni! Oh yeah, sinne meni, näittekö? No voi vittu! Minä saatana soikoo tällasia osaa on? No vittu! Miu vituttaa tän. No, perkele. Fucking useful. No, nää kontrollit oikeesti on vitun paskat. Hienosti tehty, Harry! Hän väisti taktisesti sitä... ...ime vauhdin kiihdytysjuttua, mut... Mä en väitä, koska mä oon ottaa se kiinni ihan ilman, koska I'm a boss. Like a motherfucking bios. Mitä vittua? Okei! Okay. Olenko? Mitä vittua? Mitä vittua? Toi ihan... Vittu... Mitä vittua? Vittu, mä en halua nyt... Mä... Mä päästä tästä... Ykkösen läpi... Ei! Vittu! It's like, fuck the puzzle! Vittu. It's now or never, ei vittu! Mä en halu joutu... Yes! On... Yes! Woohoo! Yes! mä en koskaan ollut näin onnellinen mun elämässä. Arg! Tää on hyvä peli, kun mun ei tarvitse heittää mitään vitsejä, kun tää heittää mun vitsinsä. Oikein. Toinen käsi roikkui kauhean vääntyneessä asennossa, mutta terveessä kauhean hän piteli sieppiä. Ahaa, voitto kotiin! Paikalle like professori Lockhart käski Harryn maat aloillaan ja yritti parantaa häntä loitsulla. Omituinen, epämiellyttävä tunne iski Harryn olkapäähän ja levisi siitä sormen päihin. Käsi ei tuntunut enää kipeältä, mutta se ei myöskään tuntunut enää kädeltä.
Siitä oli tullut 5-metrinen kyy. Noin saattaa joskus käydä. No niin, Harry. Tautitpa sitten sairaalasiipeen. Madame Pomfrey saa tuota siistiä hieman tuota kättä. Pian Dumbledore ja McGarmiva astuivat huoneeseen kantaen välissään jotain, joka näytti patsalta. Yhdessä he nostivat sen sängylle. Se tarkoittaa, että salaisuuksien kammio on todellakin avattu uudelleen. Voi vittu! Hermione kuiskasi Harrylle, että oli aika kerätä monijuomaliemen ainekset. Jos tiedät, mitä tarkoittaa. Varonee, sinun kannattaisi mennä Viistoujalle. Lukukausi oli jo puolessa, kun Harryn käsi viimein oli parantunut. Harry päätti noudattaa Hermionen neuvoa ja matkusti junalla Lontooseen. Viistokujalla Harry tapasi Hagridin. Viistokuja. Nonne! No joo, siinä on ystävämme Jeffrey. Taas jälleen kerran. Joo, mä tajusin jo, että tää on viistokuja. Joo, miten mä sanon? Joohan. Me ei hankki tavaras, Harry. Me ei niitä pubiin katto vanhoja kamuja. Sitten painu vittu. Vähän ja päästä. Jos, missä se pirihuora oliko? Harry vai jaa? Jaha. Mitäs mun niinku nyt pitäis tehdä? Wow. Lue ilmoitus. Tulen takaisin ensi vuonna. Jaha. Mä muistan joskus, oliko se pikkuskidina, kun mä peräsin viisasten kiveä. Ja sit siinä oli joku kohta, missä piti mennä johonkin taikaeläinliikkeeseen. Sit siinä oli lappu luki ovessa, että tulen takaisin 5 minuutin päästä. Niin mä en sit oikeesti vittu luulin, että mä odotisin 5 minuuttia tekemättä mitään. Ja sit se ei tullut, niin mä olin ihan sekaisin, että mitä helvettiä. Että olisi pitänyt tehdä, mennä tekemään joku tehtävä. Valitettavasti olemme edelleenkin suljettuna viallisten noidankattiloiden aiheuttaman hämmennyksen johdosta. Elikkä toisin sanoen häpeäloma. Meillä kaikilla on sellainen joskus. Olen Walesissa bongaamassa lintuja. Jaha! Siis kaikki kaupat on suljettu. Ja Hedwig paskoi taas kirjeen. Kiitos Hedwig. Hedwig. Harry, löysin loistavan paikan tehdä monijuomalientä. Murjottavan myrtin vessa linnan yläosassa on turvallinen paikka. Kukaan ei koskaan käy siellä. Tule heti, kun saat kaikki ainekset kokoon. Terveisin Hermione. PS. Ronin sauva ei vieläkään toimi. Hänestä ei ole mitään iloa. Tossa oli niinku... Toi äijä, toi jolla toi valkoiset hiukset, se on... He's a bios. Kattokaa ne, se on... Oho, ja tänään sitten armeija takaisin. Valitettavasti liikkeen on väliaikaisesti suljettu. Siivoamme paikkaa Gilderoy Lockhartin viimeisimmän vierailun jälkeen. Elikkä toisin sanoen... Niin, siis Gilderoy Lockhart, niin... Hänhän, niin kun... Hänhän innostui vähän liikaa ja paskoi pöydälle. Lähdin hankkimaan loittutarpeita. Palaan myöhemmin. Jaha. Voi anteeksi! Ihan unohdin! Voi anteeksi! Ihan unohdin! Mitä vittua?! Kaupoja olet melkein yhtä hauska kuin voro. Mene pois tieltä! Selvä juttu, nelisilmä. Jätin muuten pikku yllärin sinulle tähän kauppaan. Pidä hauskaa! Harri varmaan ajatteli, vittu mikä homo. Apoteekki. Ole kiltti, auta minua. Joku päästi ilkiöitä kauppaan ja nyt he romuttavat koko paikan. Minä olen kokenut velhoja. Minulla on vuosikymmenen kokemukset tällaisista asioista, mutta sinä olet nyt pikkupoika siinä, että... Oi, oi. Mitä vittua? Harry Potter FPS. Vittu, onks tässä niinku... Vittu, tässä ei oo mitään niinku väliä, et... Niinku... Kun tähän voi ladata tän...
loitsun, niin... Tässä niinku... Mitä vittua? Et oo tarttis osuu niinku toi äskönenkin niinku meni... Se on aika niinku taktista, että ne kaikki niinku hyppii saatti yksi kerrallaan. No, vittu. Kusipä... Ei se osunut, näittekö te? Se on varmaan, ettei pikkulapsilta tuu paha mieli tai sit mun kaltaisille tyypeille, jotka ei osaa pelata tällaisia lastenpelejä, niin... No sinne meni, sinne meni! Mene, noni, vielä kaks! Yks, vielä yks, siihen osaa! Jaa! Miten voi korvata tämän? Olisiko sinulla ilmatoja? Tässä on, ja kiitos vielä avusta. Ota koppi, Harri. Noni, ja Harry kävelee ulos kuin... Like a motherfucking bios. Ihmeinen eläintarha. Jaha. Tervetuloa ihmeiden eläintarhaan! Täällä ei näytä... Mitä vittua?! Vai mitä? Onko nyt parempi? Miten voin auttaa? Voisinko saada pitsiperhosia, kiitos? Minulla on kyllä varastossa pitsiperhosia, mutta ne liikkuvat niin nopeasti, etten saa niitä kiinni. Mitä vittua? Ne piilottelevat jossain näistä laatikoista. Jos saat niitä kiinni 5 kappaletta, voit pitää ne. Sinun on kerättävä kaikki perhoset ennen kuin aika loppuu. Mitä vittua? Anteeks. Mitä vittua? Mä oon niinku... Mä oon oikeesti ihan järkyttynyt. Miten? Joku on kattonut tota hahmoa ja ajatellut, että tuossa selvästi kaljuntuva miakkonen, joten annamme hänelle naisen äänen. Okei, ihan sama, mä jatkan. No vittu! Ole varovainen, rikot kaikki minun kauppatavarani. Sinun on aloitettava uudestaan! Häh? Mitä? Varovainen, rikot kaikki. Mitä vittua? No niin, toi yksi täris. Okei, minne sinne sitten meni? Varovainen, rikot kaikki kauppatavarina. Vittu, ei sun... Ole täällä mitään. Olisiko vaan siellä? No vittu! Siis tää peli on vaan sitä, että tässä niinku... Siis tää on vaan niinku... Minipeli toisensa jälkeen. Voi vittu. Oikeesti mitä mä ajattelin, kun mä... ryhdyin tekemään tätä läpipeluta? Mä en tiedä. Mikä näissä nyt tärisee? Se. Mä olin vaan niin otettu, että joku oikeesti lahjoitti mulle jotain. Perkele. No, kuitenkin. Onks se... Voisikohan ne se yks nyt... Onks se tuo perimmäinen? Jep. Noni, tulepas se tulos. Noni. Oikein.
Hyvä. Sait kerättyä kaikki perhoset. No niin, painus vittuun täältä. Pörrähän siitä nyt matkoisi. Niin just. Oikeesti... Mitä mä saan... First person... Mitä? Jaha. Oikeesti mitä vi... Onks toi muka nainen? Mä en sano enää mitään. Mä en tiedä enää mistään mitään. Jaha, ja... Mitä vittua? Oiks tässä on ihan helvetin huono kamera tässä? Ja muutenkin tää ohjattavuus. Apoteekki lukossa. Oletpa sinä hurvaava nuori mies! Hyi saatana! Voi vittu. Tulee mieleen kesäteatterista, kun mä olin... Konsankartano kesäteatterissa, niin siellä... Oikeesti puumanaiset tuli niinku mun... Kimppuisaiset niinku jotkut eläkeikäiset melkein, niin... Sä ajattelet, mitenkäs meidän pikku Adam Lambert? Ja sit yritti niinku... True story. Puhu. Äläs kokeile onneasi, poika! Kohteliaisuusvarastoni on ehtynyt tältä päivältä! Haim! Jaha. Haista sinäkin vittu. Onks mä nyt saanut kerättyä kaikki jutut? Ai siellä on, siellä on tuo Hagrido. Jos sulla on kaikki kamat, niin sit tarttis mennä takaisin tylypahkaan. Mikä ton muija idea oli? Niinku, oliks se juonen kannalta tärkeet, että siinä oli kyllä ämmä, joka... Voi Ja kissa on taas paskalla. Hienoa! Löysit kaikki ainesosat. Onnistutko hankkimaan kaksisarvisen sarvijauhetta? Onnistuin, mutta minun täytyy hiipailla Kalkaroksen työhuoneeseen hakemaan sitä. Minua se pornon määrä! Minua on Kalkaroksen huoneeseen, ainakaan yöaikaan! Tässä on vuoheinä ja piharatamo! Tässä on puukärmeen nahka, pitsiperuset... Ai no tosi vitu papuja nykyään. Kuinka kauan kestää ennen kuin monijuomaliemi on valmis? Tarvitsemme vielä vähän lisää aineksia. Jotain Grappelta ja Goylelta. Minä nappasin jo hiuksia Millisen Bulstrodelta. Et kai sinä jo muuta meitä Grappeksi, Goyleksi ja Millisen Bulstrodeksi? No, hyvin lausuttu. Grappe ja Goyle ovat ainoat ihmiset, joihin Malfoy luottaa. Hän kertoo heille mitä vain. Ja mehän haluamme saada selville, onko Malfoy Luihuisen perillinen vai mitä. Totta kai. Toivon vain, että se monijuomaliemen vaikutus loppuu aikanaan. Tietysti se loppuu. Ron, yritä sinä läpätä Grappen ja Goylen hiuksia lounan jälkeen. He ottavat yleensä nokoset ahdettuaan ruokaa kupuunsa. Aavistelen pahaa! Tule Ron, annetaan Hermionen valmistella juoma rauhassa. Noni. Anja, good to have you back, Ron. Tämä on tyttöjen vessa! Ja sinä et ole tyttö! Ulos! Elämäni oli pelkää kurjuutta tässä paikassa ja... Nyt ihmiset tilaavat minun kuolemanikin. Jumalauta. What a bitch. Okei, päästä taas sheikkailemaan. Okei, minnekö se... Tuolko se me murkko? On kuin suuri sokkelo. Oleskeluhuoneeseen löytää parhaiten, kun seuraa mattoa. Minun täytyy varmaan mennä kokeilemaan. Saisinko napattua Grappeni Goylen hiuksia? Onnea matkaan. Nähdään myöhemmin oleskeluhuoneessa. Kiitos! Sitten Ron... Voi vittu, Ron. Miksi mun pitää odottaa, että Ron on juossut kulman taakse? Oho! Jaha. Jaha, jaha. Ja mikäs paikka tämä on? Aha, jaha. Mitä vittua? Tuhoitus. Apua!
Oi vittu. Aha. Aika nolo, tuollainen iso mies häviää pikkupojalle. Jaha, ja me saatiin siitä... Me tapettiin viattomia otuksia, niin me saatiin siitä niinku tupapisteitä. Noni. Se on hyvä, että Tylypahkalla on niinku moraali kohdallaan. Tule sitten. Come here, fucker! Oh yeah! Noni. Ah, tässä on banaaninmakuisia ja tässä on... taivaanmakuisia ja tässä on laavanmakuisia. Tässä on lisätaivaanmakuisia. Tässä on mariannemakuinen. Jaha. Miksi vitusta pitää ottaa sitten... Oi! Jumalauta. Jahas. Tässä on maalinmakuisia. Nonni. Mä sanoin maalin, en mä... Joo. Te olette lapsellisia. Häpeäisitte. Noni. Mä olisit muuten tajusin, että mä tuhlaan meidän aikaa tekemään jotain tällaisia ihan tyhmiä sidequesteja. Musta ei saa achievementteja. Oi! Ei, älä vaan... Voi he... Noni, kokeillaan uusiksi. Yes. Adalbert Jaaritellen. Jaha. Katotaas. Felix Summerby. Ilahdutta hengist. Tylyahon kylän perustaja. Aha. Adalbert Jaaritellen. Kuuluisa taikateoreetikko. Siinäkö se oli? Jaha. No, ei se kai muuta. Hanne. Siinä ei sitten kai ollut muuta. Muuten, kuka noi kortit... Mikä se oli? Jumalauta. Mä oon liikaa amnesia, mua aika pelottaa. Mut oikeesti, kuka ne kortit on tonne laittanut? Ja miksi ei kukaan muu ole vielä käynyt hakemassa niitä? Ihmetyttää minua. Tämä suuresti ihmetyttää minua. Ja tuo taas se sama maalaus, joka oli tuo. Oi! Täällä on munakoisen makuinen ja... Tässä on se kuuluisa oksennuksen makuinen. Oikeesti... Jos jollakulla teistä on tää PlayStation 2-versio, niin mä niinku melkein ostaisin sen hinnalla millä hyvänsä, koska se on paljon parempi kuin tämä. Jaha, onks tää... Ei, mä... Mä en mene tekemään. Mä haluan vaan päästä tätä pelin läpi, että mun tarvitsee enää koskaan pelata tätä. Tule tänne. Tule. Hyi helvetti. Irstas mies. Harry! Grappe, Goyle ja Malfoy ovat suuressa salissa. He ovat ilmoittautuneet kaksintaistelukerhoon. Kukahan sitä opettaa? Toivottavasti ei ennakkaan Lockhart. Olen saanut tarpeeksi ihmistä tämän päivän ajaksi. Noin. Tää on niinku oikeesti tää on... Nyt kun se miettii, niin tää... Peli, tää on niinku amnesia. Me ollaan siis linnassa. Täällä on kaikenlaisia... otuksia. Haarniskoja. Kaikenlaista. Ehkä mun pitäis mennä niinku suureen saliin. Niinkö? Missä on tämä suuri sali? No minne se Ron Mulker on mennyt? Olisikohan tässä kenties salaovi? No, se on varmaan kai mielikuvitusta, niin sillä sehän ei eroa mitenkään tästä muusta seinästä. No, ehkä emme koskaan saa tietää. Ja ovi lukittiin mun perässä, joten olen varmaan oikeassa paikassa. Harry, kuulitko, että Malfoyen suuressa salissa ja hän haastaa kaikki kaksintaisteluun? Mitä hittoa? Eikö kukaan ole vielä voittanut häntä? Otele sinä häntä vastaan, Harry.
Kuulin, että olet aika hyvä. Se Harry, olisi mahtavaa, jos pyyhkisit hymyisen luihuisen naamalta. Niin hävisit Ronille ja hän on paskin. Kyllä pystyt voittamaan hänet. Oh yeah. Sehän on mahtava Harry Potter! Kiinnostaisiko kaksintaistelu? Voin varoittaa, että olen lajin asiantuntija. No mä tulin itse asiassa tänne vaan juttelemaan sun kanssa. Pidä silmät auki kynttilöiden varalta, Potter. Niissä on erikoisluotsuja ja sinä tarvitset kaiken avun, mitä voit saada. No mitä vittu? Mitä vittua? Miten tollanen muka pitäis voittaa? No kyllä. Oh yeah! Take that little bitch! Jos luulit voitaneesi, niin olet pahasti erehtynyt! Mut kun sä hävisit... Potter! Käärmes tulios! Jaha. Jaha. Mitä vittu, kuin nopeasti toi liikkuu? Jaha, ja erittäin hienot noi... Hienot ja uskottavat noi ääniefektit. Mitä vittu, miten mun pitäis väistää noi? No, häh? Olis mun niinku pysy paikallani vai? Miten mä muka väistän noi? Mitä vittua peli? Kyllä, näin pitkälle tultu jo, niin... Noni. Pysy vaan tarpeeksi kaukana, niin kyllä se siitä. Aha! Vittu ennakoi, keulii! Ei, mitä vittua? Jaha! Avast päätti yhtäkkiä, että joo, nyt tehdään... Laitetaan näytösäistä ja tuohon. Okei. Okay. Tää on hieno tää eeppinen musiikki tässä taustalla. Kuuletteko te se? On hyvä, koska en mäkään. Oi mitä vittua se Vittu tää peli ennakoi. Noni. Huh? I know your pattern, bitch. Haha. Ai vittu. Miksi se käärme vaan tulis tosta... niinku rajojen yli ja puris vaikka Harry tai kuristais sitä tai söis se elävältä. Ei, sen pitää olla... Raivoissa, vimmatusti sihisten käärme luikesi suoraan kohti Justin Finch-Fletchia. En kuin se ehti iskää, Harry syöksähti eteenpäin ja huusi... Harry syöksyi eteenpäin! ...huulihuutaneensa. Kun Harry katsoi Justiniin, hän näki tämän tuijottavan häntä vihaisesti. Mitä sinä oikein pelleilet? Hän näki hänen tuijottavan.
säyseänä kuin paksu musta puutarhaletku. Miksi siis Justin ja kaikki muutkin katsoivat häntä niin pelästyneenä? Sinä olet kärmessuu, Harry! Miksi sä kertonut meille? Harry ei tiennyt, mikä kärmessuu oli. Niinpä Ron kertoi hänelle. Osaat puhua käärmeille, Harry! Hermione kertoi Harrylle, että Salazar Luihuinen oli tunnettu juuri kyvystään puhua käärmeiden kanssa. Ja nyt koko koulu luuli, että hän, Harry Potter, olisi Luihuisen perillinen ja vastuussa hyökkäyksistä. Siksi hänet teloitettiin. Dumbledore ei kuitenkaan ollut työhuoneessaan, kun Harry meni sinne. Huone kyllä oli hyvin kiinnostavan näköinen. Harry katseli ympärilleen ja huomasi lajitteluhatun. Ja sen alla oli pornolehtikokoelman. Se puhui hänelle. Olet pohtinut, paninko minä sinut oikeaan tupaan. Minä pidän kiinni siitä, mitä aiemmin sanoin. Olisit pärjännyt hyvin Luihuisessa. Mutta kun en halunnut sinne. Hän alkoi kertoa hatulle, että se oli väärässä, kun hän kuuli takaansa oudon, yökkäävän äänen ja käännähti ympäri. Se on klonkku. Harry huudahti kauhuissaan, sillä kaunis lintu huoneen toisella puolella leimahti liekkeihin. Ja Harryn katsellessa hämmästyneenä nousi tuhkasta entistä kauniimpana. Silloin huoneen ovi aukesi ja Dumbledore astui sisään. Mitä vittua? Harry! Phoenix-lintu Fox on todella kaunis, eikö vain, Harry? Rumakka! Yhä järkyttyneenä liekkeihin leimahtavasta linnusta. Dumbledore kertoi Harrylle Phoenix-linnuista, jotka olivat erittäin kiehtovia otuksia. Ne pystyivät kantamaan suunnattoman suuria taakkoja ja olivat erittäin uskollisia lemmikkejä. Dumbledore hymyili ja sanoi Harrylle, ettei uskonut tämän olevan tylypahkaa piinaavien hyökkäysten takana. Hän kysyi, olisiko Harrylla hänelle jotain kerrottavaa. Harry ajatteli tyhjästä kuulunutta ääntä ja omaa kasvavaa pelkoaan siitä, että hänellä oli jokin yhteys Salazar Luihuiseen. Hän ei kuitenkaan sanonut mitään. Aika kiusallista. Nyt kun kaikki tietävät, että sinä olet pärmessu, he ovat varmoja, että sinä olet Luihuisen perillinen. Etkä sinä usko, että se olen minä? En tietenkään. Ei ole mitenkään mahdollista, että sinä olisit perillinen, Harry. Harry! Meidän on saatava monituomariemme valmiiksi, jotta voimme todistaa, että Malfoy on Luihuisen perillinen ja että sinä olet syytön. Ron, onnistuitko nappaamaan hiuksia Grappelta ja Goylelta? Onnistui, mutta helppoa se ei ollut! Hyvä. Olen varma, että... Minun täytyy ottaa! En päässyt herran päihinsä käsiksi, joten jouduin... Jouduin tekemään asioita, että pääsin herran alakerran hiuksiin. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Ja sitten juosen. En vieläkään ole oikein varma tästä. Valmiina. Valmiina. Ei tästä kai voi valmiimmaksi tulla. Voipas. Kaksi. Ei vielä! Like a boss! And they threw it on the ground! Ei vittu. Oletteko te kunnossa? Joo. Uskomatonta. Hermione, onko jokin vinossa? Ei ole. Kaikki on ihan hyvin. Menkää nyt. No. Jos olet varma, tavataan sitten täällä. Toi on ihan kuin minä ennen armeijaa lähtöä. Tai no, kyllä mä nykyäänkin aika lihava olen, mutta silti. Hermione sanoi, että meidän voi olla vaikea liikkua, koska Crabbe ja Goyle on niin paljon meitä isompia. Selvä. En varmasti hyppää kuilujen yli. Lähdetään liikkeelle ennen kuin monijuomaliemen vaikutus katoaa. Meidän täytyy löytää Luihuisten oleskeluhuone. Toivottavasti löydämme jonkun, jota voimme seurata. Ei vittu, onks tää tasku... Sinä on Luihuinen. Nopeasti. Seuraa häntä, äläkä päästä näkyvissä. Vittu mikä... Vittu töhö. Jaha. Miks tää on...
Jaha, mitä helvettiä? Oikeesti tommosin opettaja täältä, että joo, pitää nyt tehdä tästä tällainen mahdollisimman ikä, mahdollisimman vaarainen paikka, että lapset oppivat. Vittu sitä kuolemisen määrää Tylypahkassa. Jaha, tossa oli tämmönen harharisteys. Onks... Voiteliks Harri kenkänsä voilla ennen kuin lähti liikkeelle? Mitä vittua? Sen mä ymmärrän, että toi niinku, kun se etana juttu, niin... Et siinä on sitä etana limaa. Eiks toi jätkä yhtään epäile, et niinku... Ja miks se on niin kauhean kiire? Eiks nää kavereet keskenään? Kuka toi jätkä edes on? Kuka se on? Kertokaa mulle. Mikä hänen taustatarina? Ja se musta tuntuu, että ton mun edessä juoksevan hahmon taustatarina on paljon kiinnostavampi kuin... Kiinnostavampi kuin tää koko peli. Sori, mulla on vaan pilvi aggressio... EI! EI! Ai! No! You guys, I'm going home. Ei! Jaha! Tässä olla poikani läski, että kirves ei mennyt läpi. Se pongahti, että olette... IHRASTA MUKAVASTI! VITTU! Miks? Harry Potter, miksi teet tämän minulle? Vittu, tässä niinku... Niinku... 5 tuntia ennen kuin mun pitää armeija mennä takaisin. Mä kulutan aikaani pelaamalla tällaista peliä. Ei helvetti. Mihin mun elämä on menny? Oikeesti kaikkea mä teidän eteen teen. But you know what? I do it because I love you, viewers. Miks ette rakasta minua takaisin? Yksinäinen, pieni, silent, yksinäistä. Mikä? Yksinäisen kuilun yli menee. Älä vaan kehtaa tipahtaa sen. Miten ihmeessä mä oon tää yksinäinen kuilu, kun ei! Nyt et vittu me tipahdat! Noni, loistavaa, hyvä! Ha, noni. Vittu je... Mikä? No se on kiva, kun en näe vittu eteen niitä. Vittu. Anteeksi, mä kiroilen taas niin paljon, kun armeijassa kiroillaan niin paljon, että tota... Se on vähän tarttunut tähän siviilielämäänkin. Noni. Siis kyllä mä aikaisemminkin kiroilin aika paljon, mutta... Nyt vaan niinku tää... Oja! Olisko... Mist? Ron vitun paskiaine. Jaha. No taas ryssin, että... Mitä vittua? Jengi luulee, että Pyhä Potter, kuraveristen ystävä, on luihuisten perillinen. Kumpa vaan tietäisin, kuka se oikeasti on, voisi mennä avuksi. Kai sinulla joku haju on, kuka niitä hommia tekee? Sinä tiedät, ettei ole! Kuinka monta kertaa sitä pitää hokea! Mutta yhden asian minä tiedän! 2.DDD! Viimeksi kun salaisuuksien kammio avattiin, eräs kuraverinen kuoli! Veikkaan, että nytkin on vain ajan kysymys, milloin joku heistä kuolee! Toivottavasti Granger! Mitä vittua? Tää peli sekoaa. Tästä huomaa, kuinka paljon ajatusta ne on laittaneet tähän peliin sisällä. Ja tää... Jääty? Mitä? Jaha! Mitä vittua? Ei vittu, toivottavasti ne pystyy jatkaa tällaisen, koska... Jaha! Tällästä tällä kertaa! Tää on paras lopetus ikinä. Noni!
Musta tuntuu, että tää on vähän niinku valomerkki, et noni saile nyt mennään jo ilikierroksilla, et... Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Joo. Toivottavasti sitä pystyy jatkaa tätä. Tää on itse ihan hauska pelata. Noni. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tänään ja jatketaan sitten parin viikon päästä. Se on moro.